Sormet väliin! Kuule! Ole väliin! Ei sormeni vaan ei ilmeneen ihan riippaasti. Me ette tuonne kukki, jos kukki vielä jaksaa kirjoittaa. Käytte ihan mikä. Kuka aina on tarvinnut? Hyvä, sanoitte Hukkille kiitos. Kiitos. Sitten tuota, on kaikki saanut nyt parkkia. Tuolla palkkaa parkkia. On hyvä. Hyvä juttu. Oo hyvä. Nyt pian loppuu karkki. Kaikkia maistaa. Mitä on sanokaan? Oo hyvä. Juho saa kotona. Sitten me otetaan tähän piiriin ja mennään yhdet pienet piruet. Joko? Joo. Kaikki piiriin tähän mennään. Semmoinen leikki. Ota käteen. Eikö kukaan tuu käteen? Kukas pitää kukin käteen? Ahliin on siinä. Saa mennä. Kädestä kiinni ja sitten me pyöritään noin päin ja mennään porsasleikkiä, Jouko. Onko meillä kaksi piiriä? Meillä on iso piiri. No niin, ja nyt lähdetään sitten. Torilta äidin, olemme kaikki, olemme kaikki, olemme kaikki. Ja toinen kerta. Torilta äidin, olemme kaikki. Ja mennään vielä kerta. Porsaita äidin on me kaikki. On me kaikki. On me kaikki. Porsaita äidin on me kaikki. On me kaikki. Sinä ja minä. Sinä ja minä.
ja varsinkin sinä. No niin, semmonen oli porsan. Nyt pitää kirjoittaa ja toisen viitti postiin tuoda sitä tuonne postelliin sitä kirjettä, niin laittakaa ikkunalle. Mutta kivi päälle, ettei sitä tuuli vie. Joo. Mehän tämä iso kivi. Joo. Noin iso kivi, että se ei ole. Ei ole se kivi. Ei se nyt viitti. Joo. Yksi kuva vielä. Ota yksi kuva. No mitäs tuota, mitäs iso tyttö tietää? Ihan hyvä. Kiva juttu, ootko sä kirjoittanut? Olen. Tuki kuuntelee vähän, että onko täällä tykytyksiä. On. Joo. Sillä tavalla. Älä tee kynnyskysymystä. Joo. No niin, terve. Hallo, me saatiin tän karkin kuulemaan. Oi. Oho. Mutta enää ruveta pyrömaan. Oi, Aleksi. Hei, mitä kuuluu? Oletko kirjoittanut? Hyvä juttu. Eikö saanut? Piti Maria halata vielä päälle. Hei. Kellekäs me nyt annetaan karkkia? Anna se viisas jota. Kellekäs se karkkia tuli pyytää? Eikö se nyt kova karkki, ettei hän saa syömään sitä? Kahdesta on paha valinta. Oli kolmas. Saman moita. Joo. No nyt se muori on mennyt. Voi. Katsotaan, onko muorin laukus yhtä ehmosempaa karkkia. Pukki on tuolla. Pukki veni. No mitä? Hei. Nyt sä oot saanut sellaisen palloa. Niin, onko teissä laura? Missä postellista? Postellista? No missä? Hamsterimaapassa. Onko se sitten osuuspankki? Oliko siellä hippo? Joo. Veiksä sinne rahaa? Varmaan. Veiksä sinne rahaa? Varmaan. No mitä sä teet? Varmaan. Joo. Oliko tätä sinne risikkoon? Mulla on jo kaikki. No kuu A oli ainakin siellä perä. Ei, ollaan aikataulussa.
Oliko hyvä? Oliko? Ai! Muori! Niin! Siellä on koriste. Mäkihän niin! Joo, ja muistetaan viedä äitille terveisiä, Jouko. Onko? Tuota vuorin kello. Jaa. No niin. Lupasko se muorin kuski tarjota meille kahveet vai tarjoako pukki? Se meni käymään tuolla hätää kärsiväisten konttuussa. Onko se läpisellä? Joo, joo. Katsottua sieltä meitä velmaa ja ustos, niin panee kanteemme. Meinaaks niin? Joo. Jos te linssi halakki. Ei tee. Paksu lahka. Just näin. Joo. Mä luulin meitä filmaamaan ja kuusta perkulle kattoo. Ja vuorista kivaa, niin kuusta filmaa. Teidän pitää olla siinä kuusen vieressä. Joo. No niin. Maistaa, ei hän ole Suomessa. Mistä päin, että katso, eikö supira ole? Vuori antaa mun sinne takaisin. Thank you.